En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantear nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos. Oletko käynyt parturissa? Mitä sä piirrät? Yksi sarvista. Niiden sarvet pitää leikata. Miksi? Eläimet on luotu hallittaviksi. Matteli hakee uuden hoidon tänään. Lähetkö mukaan? No meidän kukat kyllä pitäisi kastella. Voidaan katsoa niitä sitten kesällä, kun ne kukkii. Kyllä ne kukkii. Lähtisit nyt. Ei ne kuki, jos niitä ei kastele. Okei. Okay. Mikäs sulla on hätänä? Eksyn. Muistatko sun kotiosoitteen? Mä voin viedä sut sinne. Missä sä oot ollut? Mä oon koko ilman huolissani. Hei, hei anteeksi. Toitko sä hänet kotiin? Toi. No tuu kahville. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Nuori on niin vaikea kontrolloida. Ne oppii tosi nopeasti auktoriteetin luonteen. Ja sitten ne ei enää usko neuvoja. Kasvavat aikuisiksi, mutta eivät silti löydä kotiin. Niin. Tiedät sä, mä voisin kiittää sua jotenkin. Uskoitko sä yksisarvisia? No tota... Herätys! Tuu tänne. Haluat säkin kokeilla? Rohkeasti vaan. Lujempaa. Sä teet tän nyt.
sulle, että yksi sarvisi ei ole olemassa.